Merken yhteys Seinäjokeen on merkityksellinen ja syvällä oleva siitä huolimatta, että nykyään ollaan globaali yritys ja meillä on toimistoja lähinnä muissa maissa. Tämä meidän näkemys siitä, että miten me hyödytetään nykyistä, missä meillä on toimintaympäristö ja sitten tätä, mitä me voidaan sirottaa tätä hyvinvointia Pohjanmaalle. Pienenä yrityksenä aloitettiin, meillä oli paljon meihin sokeastikin luottavia ihmisiä, jotka sijoitti alkuvaiheessa firmaan. Se, mitä me tällä hetkellä voidaan tehdä, on tehdä siitä todella menestyvä yritys, jatkaa sitä, mikäli joku jossain vaiheessa myy omaisuuttaan. Mä uskon, että siitä siirroaa todella paljon hyvinvointia Pohjanmaalle, ja se on näiden tällaisten isojen massojen omistavien yritysten niin kuin hyvä puoli, että siinä, kun se tehdään oikein, niin vaikka se yritys tällä hetkellä myy todella paljon lämpöisempiin maihin enimmäkseen moottoripyöriä ja bisnespyöriä siellä, niin tässä on tällainen todella hyvä yhteys, missä mä uskon, että useat niistä, jotka tässä mahdollisesti voi vaurastua, tulee auttamaan lähiseutua, missä he asuu, ja niitä on todella paljon Pohjanmaalla. Tämä on yksi, missä mä näen, että tämä on niin kuin todella hyvä tällainen lanka, mikä yhdistää tämän tarinan siitä, että meillä oli tosi hieno aloittaa täällä. Ensimmäinen puoli vuosikymmentä oli siinä, että oltiin tosi seinäjokinen ja sitten siitä on päästy ottaan siivet ja lähdetty maailmalle.